Hyvää huomenta, katselijat. Tänä aamuna on lähdetty tonne fasaanijahtiin Virroille. Lähdetään kahtoo, mitenkä kanakoiramiehet ja seisojakoirat siellä toimivat. Että tänne sukulaiset pyytivät kuvaamaan heidän irvannin setteriään lediä. Että mitenkä sen työskentely onnistuu tänä päivänä. Että se viikko sitten oli käynyt isäntänsä kanssa jo tuossa Keuruun puolella yhdellä peltoaukeella. Oli kuulemma oikein hyviä suorituksiakin ollut jo, että harmi kun sinne ei päässyt kuvaamaan itse. Työt haittaa harrastuksia yleensä viikonloppuisin kovasti. Mutta ruvetaan kahtelemaan mitä tuolla Virtain päässä tapahtuu. Viippukamera. Joo. Eikä aamun jahti aloitetaan nytte. Meitä on niinku kahteen eri porukkaan 6+6 kappaletta ja päätähti juoksee tuolla jo kauempana eli vedi. Ja sitten on noita muitakin koiria tuossa. Jota mitä täältä rupeaa löytyy kohta. Tuolla menee lintu tuossa puskassa. Koira menee väärästä tuulesta. Kyllä se joo siinä steppailee ja tulee tänne päin. Joo, tossa tulee. Missä koira? Ensimmäinen lintu, mutta joo. Sieltä menee jo ensimmäinen. Hei! Oi, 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 joku aamu. Sinne meni koira, lähti toinen lintu ja toinen porukka jo pääsi koittaakin, että kyllä täällä lintuu ainakin piisaa. Keli on mitään mainio, semmonen 10 astetta pakkasta. No ei totta kyllä nyt aikamoisesti vauhti. Aivan, ja miten hullusti joku ampui tuolla toisella puolella. No niinhän se meni samaan tien. Hei! Tule tänne! Tää paikka! Ensimmäinen yritys. Ai sun kanssa. Lähdi aamusta mukavaa. Annetaan toiselle koiralle toimintamahdollisuus sitten seuraavaksi. Katsotaan löytääkö se tuon ensimmäisen linnun heti, mikä on tuossa puskassa. Tää on tämmönen vähän isompikin fasaanitila täällä Virroilla. Mä oon täällä käynyt kanssa ja oon mä täällä muutaman puotoksenkin vuosia sitten tehnyt. Että silloin kun mä oon ollut semmonen 6-17 vanha nuori metsästäjä vielä siinä vaiheessa. Katsotaan mitä tuo seuraava koira saa tuosta aikaiseksi. Päästetään se irti. Siellä se menee se kana. Kepittelyä karkuu. Tää, pääset vielä. Ei olekaan kuin kukko. No. Nyt se voisi jäädä seisoo sitä. Ja. Siellä mennee jo. Tulee. Juoksee tielle. Seiso. Seiso paikalla siinä. No en mä näe. Seiso tuossa. Ota, ota. Mene mene. Ammutaanko lintu vai? Ammutko siis. Ota. Mene mene. Tuli.
Niinköhän se mestarin piho. Tehdään samaan tempuun kuin se äskenenkin. No, tossa tulee. Okay. Tulee vasta. Ota! Apu. Sä olet niin varovainen näköinen koirakin. Ei näkö. Ota! Ota! Tulee syviin tosta. Ota! Tietää, miten henkensä säästää. Siihen pihaa uun. Sehän oikein arka lintu. Kaukaa. Se ei kyllä... Kaukaa ei oikein kuulma törmäiskään ollut. Ei ollut. Hyvä. Katketaan. Tuo ei ollut. Ei ollut varsinainen tuli. Ei. Kokeessa hyvin ja nyt se sitten tavallaan tässä on tullut se, että se haluaa sitä paukusta lähteä, että se ei niinku lintuko siivittää, niin se on paikalla, mutta sitten pettää pokkako, vaikka ei putua ees. Niin joo, aivan. Niin se lähtee niinku paukusta. Ei sitä tainnut tulla rupia perseeseen linnullekaan, ainakaan ei noussut ylemmäs. Ei se jatko semmoista kyytiä, niin. Että minkä ikäinen tää on? Tulee 2 vuotta huhtikuussa. Joo. Mutta vaihdetaanpa nyt niin, että tuotaan. Seuraavalla. Perämme on nyt herkemmin kuin kusikko. Katsotaan seuraavaksi, mikä tuonne puskaan meni. Jaha, siellä on seisonta jo käynnissä. Seuraava. Katsotaan, mitä täältä nousee. Tästä yksi lintu jo lähti äsken. Siinä menee. Paikka! Nuoren koiran koulutus on tämmöstä. Ei se meidänkään jeripoika anna kiinni tarvittaessa, kun se oikein menopäivä on. Mutta kun tää lintukoiran kanssa, kun se pitäisi pysähtyä heti, tiku huuvataan, että aja, paikka, pum. No. Onneksi on sitten näitä paikkoja, missä voi harjoitella tätä
kun fasaani on sen verran kesympi lintu, että tietääpähän sitten kun lähtee tonne mehtikanaan jahtaa. Jaha, koira tulee. Jatketaan tonne rytteikköön. Pikkulintuja ainakin. Mitä sä muuten syötät näille? Näissä ruokinnoilla? Vehetään ja tuo hernekaurista. Joo. Siinä on ainakin yhden tintin sulat. Siinä. Tai sitten pikkulinnut, antaa sen vähän selvittää. On joo. Antti, nyt on valon. Mä annan Lian täältä toi kauempaa sen. Joo. Hyvä! Wake up! Hei! Puottaa, puottaa. Sinne yli. Sain vähän osuva. Nähtävästi. Hyvä, etten osunut. Ei tullut paukkunauksia. Joo. Ei tätä ei puonut. Ei. Olis voinut tulla sen paukkunouto, jos olis tippunut. Niin oli joo. Olis tuota äkäisemmin pitänyt lihaita siihen pilliin. Hyvä. Niin, hyvä no. Kato, kun tää istuminen on se, mistä lähti. Mitä hajuu? Mitäpä sillä nyt kävi? Mä kuulin kyllä. Hattu. Mä olin kyllä kuittaamaan kuitenkin. Juu, se ei tietää menneensä väärin. Mennään kahtoo, löytääkö ledi lintua. Eni ja tässä onkin jo ensimmäinen. No sieltä se vettu tuleekin. Sinne se meneekin. Täällä menee kukko ja koira. Ja sinne puottiin maahan. Lähteekö uudestaan? Ei jäs. Tulee tänne päin. Nyt lähti uudestaan. Ja siellä menee oikein kaukana jossain tuolla, missä sormi osoittaa, niin menee kukko, mutta menee koira perässä. Maratonari tosta vedistä kyllä tulisi.
Siellä lumi pöllähti oikein kaukana. Voi voi. Rasatti piippukamera paikan isännälle nyt. Että jos tulee ampumatilanteita, niin pitää saada nyt muutama piippukamera kuvaakin tuosta. Lähdetään yrittää seuraavaan puskuun. Tää on ihan mielenkiintoista olla pelkästään kameramiehenäkin tälleen kuvaamassa jotain jahtia, ettei oo itse asetta mukana. Jossakin seisomassa. Ja seisoo pois. Niin. Siinä kestää kyllä akku, että pystyy pitää sitä kuvausasennossa kauankin. Kesän painaa, niin se lähtee kuvaa. Joo. Voi sitä kahtoo äkkiä, että välkkyy vihreä. Siinä voi joskus kestää vähän aikaa. Joo. Jaha. Siinä lintu menee. Puotti tonne. Tänne. Vieläkin se menee. Sinne se meni tonne koivikkoon. Ei mennyt perään. Hyvä sitten, hyvä. Tänne. Vähän varovainen on vaan tuon linja. Juu. No, ja mitä voidaan koida? Aina vaan. Mennään. Aika vaan kiinni voi olla kato. No. Toinen linja pitäis kiinni olla. Niin joo, nyt tää rupes tuulee vähän sen hajut levittyy. Lentoa ampuminen. Niin pello ylitti taas. Alueen vaihto. Toisen puolen pelot. Ne on ajettu kaikki jo. Vintu äsken. Ruokintapaikkakin niin on siinä jossa. Aivan hyvin vaan,
menee niin perään. Menee, joo, kyllä. Siinä se kukko onkin. Sinne menee samaa jossain kaikkien muidenkin lintujen kanssa. Siinä se tuli menee. Heikko tuuri, niin... Juu, ei kahdeksi. Vähän epävarmaa, kun häntä heiluu. Mutta hajuu, mutta ei ole vielä piikissä. Nyt tulee pikku vilja. Juuri just sieltä, mihinkä koira on menossa. Tää on vähän tämmönen varovainen. Niin tuossa ylempänä, mihin se just menee, kyllä. Niin, tässä ihan meidän... Niin, tämä. Niin. Niin vahvasti toinen koira. Tuo. Pikkuventuja. Nyt se menee siihen samaan. Sama paikka kuin äsken koira. Joo, mä annan tästä. Ootapas hetki. Oot varaan. Kamerankin päätä vielä, niin nähdään, kun mä oon ohi. Kuvaako se nyt? Vilkuttaa niin heti, kuvaako se? Joo. Viitavi. Hyvä. Tosi. Aa. Aha. Sieltä se kaveri tullut. Se on jossain tossa noitten kuusten. Tykönä minne se kaartuu. Korppikin raakkuu siihen malliin, että se ottaa syötävää. Mä kuvaan. En tarvi kun kerran nopeasti painaa sitä, niin... Joo, vilikuttaa. Joo!
kyllä se tuli. Tänne näin! Joris! Hyvä! Hyvä! Istu! Istu! Ei! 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 Vää osuma. Ei! Paikka. Hyvä tyttö. Hop! Hyvä. Ei pitänyt herkkiä. Paisti väppääs. Mä sain tallennut tuo sun ampumisessa. Ei ne kovin kaukana oo sitten tuo toinen puppu. Tuossa rinteessä kotkotteli muutama äsken. Vaikka! Siinä. Vaikka! Ei ottanut. Aijaa. Se on sitten. Hyvä! Ei muuta kuin seuraava. Laitamaa! Se on tuolla 100 metriä eessä. Mä vielä antaa tuon liian tuon. Joo, niin saa harjoitella tuon kanssa. Se kuuselta nousi lopussa. Kyllä, aika hyvin se tuolla piilossa vaan tuntuu olevan. Tää tilanteitakin on, että tuossa toinen poppas ampuu äsken kanssa jotain ja mennään kahtoo tätä vintuu nyt pois metästä, että tää on jo iltapäivä vetoa, makkarat syöty ja rupetaan kokkeilemaan, että mitä täällä sattuisi näkyä tapahtuu. Kyllä tilanteita on ollut, että laukauksia on päässyt yksi jos toinenkin ampumaan, että kyllä täällä vintuu tuntuu olevan. Kevi on mitä mainio on kyllä tämmöseen. Tuntuu hauskalta olla itse täällä pelkästään kameran takana, ettei tarvii itse aseen kanssa hypätä mehtässä koko aikaa. Että ruvetaan taas kahtoo mitä tapahtuu. Sinne päin menee koko ajan, minne se äskönen meni. Tuolla meni tuonne saarekkeeseen. No. Tuosta koivuje. Nytkö menee kanahaukka tuolla korkealla? Tuolla vastapuolella. Tuossa menee mäntyjen taakse justiinsa. Tulee vasemmalta puolta noitten mäntyjen takkoon. Joo. On niin iso roikale. Onko se haukka, kun se on noin mahdottoman iso? Tänne se tulee. Kyllä se kotka on valkoinen pyrstö. Kauhea roikalle. Nyt se seisoo. Taitaa mennä koira koittaa onneensa.
Tuolla menee saarekkeeseen pellon ylitte. Sinne mistä me se ajettiin se yksi pihalle. Kehu vaan koiraa. Kehu ja ota tuota luokka kehu. Ei ollut varmaan sen lastikon, kun mä kuulun. Ei vittinyt ampua. Tosta se meni tonne koivujen tykö. Hieno, mutta nyt oli paikalla, kun ei päässyt mitkään. Hyvä, hyvä, noin. Noin, hieno. Kehu jo ihan sama. No, kestä. Heitetäänkö lentoa sitä vai? Se on näköjään se äskönen mitä. Tule tänne! Joo, joo, hyvin! No. Joo, tule vain! Tule vain! Tänne, hyvin! Nouda! Nouda! Hyvin! Miten taitava! Nouda! Hyvä, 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 hyvä. On niin, hyvä, löytyhän se. On niin, hieno jätkä. Hieno jätkä. Istu. Nouda. Nouda! Kete! Nouda! Tänne! Tänne! Jees, hyvä! Istu! Kiitos! Noin! Arvoitte, mä haluan vähän varastaa lintua. Meidäs vähän omia! Meinasitko omia? Hyvä jätkä! Hyvä jätkä! Se oli nyt se varmaan, se oli painon ihan tohon oksien alle. Joo. Siinä on iltapalat ensin. No joo, kyllä. Ei ole paljon hauluja kuitenkaan. Niin, no totta! Hyvin ehdät rintalihat. Hyvä, saa siitä. Seis. Hoi! Hop! Ei näe kyllä koko linnu. Ei koira. Koira tulee linnun jälkeen hyvin. Niitä voi aina avanssia. Ajo! Tuonne meni jo alas asti. Juoksijat ulkopuolelta toiselle nurkalle.
vaari maahan. Varmaan se kävi katsomassa lintuja juoksi vähän matkalta reunaan, mutta pyykkäsi takaisin kuusaitaan. Lintu on tuolla takakulma. Nyt se lintu juoksee pellolle. Lähti lentoon. Se enää meni jo. Sinne meni tonne kuusikon laitoon. Ja vähän liian varoisin, minä avasin ottaa yhden. Se oikein tossa irtoaa. Joo. Häntä on mielessä. Häntä on mielessä. Häntä niin. Hieno, hyvä. Voi että kun hieno on. Marsh, nouda. Tänne. Ota vaan ja kehu ihan persille. Nuori koira liikaa tarvitse vaatia. Ja... Joo. Iloisella asennolla. Sä menisit tossa ruveta komentaa nouduskin. Ei, ihan vaan iloisella asennolla vaan. Niin, kyllä sä tykkää kun se kehu, mutta se koira hienosti. Hyvä. Kiitos, kiitos kovasti. No niin, nyt on fasaanijahit jahattu. Päivän tuvos kaikkiaan 6 lintua. Meidän porukka ampui 3. Ja sitten monta erilaista tilannetta sitten oli kanssa tuossa. Ja se on onneksi tämmönen kaunis aurinkoinen ilma. Vähän se olisi saanut aamusta ehkä tuuli käydä, että oli aika tyyni. Että se meni vähän törmäyksi noilla koirilla tuo linnu löytäminen. Ja siinä sitten porukka oli tyytyväistä ja tilanteita oli. Ja järjestävältä taholta myös tuo evästyspuoli oli aika hyvä. Ja kyllä tänne tullaan toisenkin kerran jossain vaiheessa, jos kutsu käy tältä porukalta. Tämä ei muuta kuin kahtellaan taas seuraavien videoiden parissa. Morjes!